Ja tielläpä ja Tyyne ja Kettunen ja terveyspalvelujen suurkuluttaja ja Suonenjoen suonikohjuyhdistyksen ulkojäsen ja Siilinjärveltä. Tervetuloa jälleen suomalaisen kansantanssin pariin. Esittelyssä on edelleen sote, loppumattomalta tuntuva ja aika kivuliaskin smolnalainen sisäpiiritanssi. Ja tätähän riittää. Musiikkina on jälleen meillä Lempiho, joka tuossa näkyy soittelevan Tyrnävän Tyrnimehuyhdistyksen tuulikuopissa. Tässä niin sanotussa välistuppivuorossa sitten toivotaan aluksi joko takatanssi, että hiikka tällä niskapersotteella edellisen vuoron eli Kataisen linjaukseen. Tilaan tuodaan sotessa käytettävä liikkuva hillotoloppa, jota kohti kaikki alkavat varovaisesti liikehtimään. Muodostaen samalla 5 sote-aluetta. Ja tämä stuppivuoro huipentuu perustuslailliseen liukutaklaukseen, minkä seurauksena koko sote kaatuu kentän niskaan. Ja tämä oli vasta välistuppi. Kohta sitä vasta tanhutaan.